Ajattelu on aivoissa tapahtuva prosessi, jonka avulla ihminen yrittää hahmottaa ja jäsentää todellisuutta. Mutta mitä pitäisi ajatella tilanteessa, jossa todellisuus on viimeisen 24 tunnin sisällä lakannut merkitsemästä? Pitäisikö tuntea surua tai kauhua? Ei. Tällä hetkellä todellisuus ei tunnu yhtään miltään. Onko se tulossa? Hei. Mä tilasin meille jo kahvi, mut ne on ehtinyt jäähtyä. Mä haen meille uuden. Ei sen tarvitse. Okei. Niin. Sulla oli jotain, missä halusit puhua. Joo. Miten sun päivä on mennyt? Ihan hyvin. Onks jotain sattunut? Sä oot ihan outona tänään. Ei tässä mitään. Sä oot tosi tärkeä mulle. Mut me ei voida enää seurustella. Siis jätäksä mut? Sekö se asia on? Onks sulla siis joku toinen? Ei mitään semmoista. Siis onks se joku, joka mä tunnen? Ei. Mun pitää nyt mennä. Sori. Hei, moro, miten jätkä? Mo? Ei oo näky sua vähän aikaa. Juu,
On ollut vähän kiireitä. Hyi helvetti, mikä täällä haisee? Ei oo kauheasti tullut siivottua tässä viime aikoina. Hei, se, että salajättiset oli paska juttu, mut hei, sun pitää jatkaa eteenpäin, sitten on 2 viikkoa. En mä niin kovasti salakaan oikeesti ollut. Ei se ollut niin vakava. Ja mä oon muutenkin ihan okei. Itse sä voit kusettaa, mut et mua. Sun onnekses, mulla on ratkaisun pulma. Ai meinaa pokaa mulle uusi muija vai? Ei. Sä saat unohtaa naiset vähäksi aikaa. Ei mitään sellaista. Me ollaan friendien kanssa tossa ensi viikonloppuun lähes mökillä. Ja sä lähdet mukaan. En mä oikeesti jaksa. Mä oon ihan fine. Joo, vittu sit sä näytätkin. En mä vaan jaksa lähteä. Mm. Ketä sinne on edes tulos? Ei ketä sä et tuntis. Minä, Jimi, Arttu. Ei Jimi? ketään. Jimi Leino. Joo, so. Onko sä kuullut yhtään mitään, mitä siitä puhutaan kaupungilla? En. Valase. Timi sanoi, että se jätkä meni ostaa aseen. Aseen. Niin. Et vaikka se olisi valettakin, niin ihan pimeä jätkä muutenkin. Toi on just tätä tollaista paskaa, mitä kaikki tietämättömät jauhaa, kun ei tunne jätkiä. Semmoista ne puhuu. Ihan perusjatka se mun mielestä. Onks Arttu tulossa? Totta kai. Mä en sais mökkiä ilman sitä. Niin kuin meidän vanhemmat on perhetuottoja, niin mulla ei ole mitään jakoa tässä jutussa. Joo. Joo, en mä oo sinne tulossa. Tulisit nyt hei. En mä. Miettisit nyt hei vielä. Tää vois olla tällainen uusi alku tai jotain. Mut hei, näkyillään. Juu, mo. Vähän vauhtia hei! Kamat sinne boksiin, niin päästään lähtemään. Joo. Anna mulle. Moro. Me ei olekaan nähty. Mä oon Jimi. Moi. Mä oon Henri.
Mikä sun nimi olikaan? Arttu. Onko sulla ajokorttia? Juu. Sit sä saat ajaa. Moi. Mikä sä ajat? Mulla meni eilen niin myöhään, että jos mä nyt lähden ajaa, niin mä nukahan siihen rattiin. Miksi sulla meni niin myöhään? Opiskeleksä jossain? Ei, kun mä käyn töissä. Hei, kysytään Apsilta jossain. Onko sulla joku tyttökaveri vai? Häh? Onko sä vieristelyt tollain? Olisikin. Kiitti hei, kun otit mukaan. Ei oo hirveästi pyydetty mihinkään sen. Tiedä kyllä minkä jälkeen. Arttu, hei. Se on hyvä tietää, että sä oot mukaan vaan sen takia, että me ei saatu mökkiä ilman sua. Enkä just eronnut jotain. Älä jaksa jaattaa tämmöstä vanhaa paskaa. Mä oon täällä piiristämässä sitä. Ja samahan sä oot ryhmähenkeä. Jos sä jatkat tätä menoa, saa mennä tekaa bussi himaan. Perillä kyllä vedetään sellaiset perseet. Ei vitsi, se jätkää saa oikeesti aina odottaa. Älä vitus. En mä oikeesti edes ajatellut ryypätä täällä. Hävettää tää kiinni. Ei saamari. Tehdään pienet teko. No niin, kyllä me näin tää viikolla kun pärjätään. Joo, parhain. Mihin Arttu ja Lassi meni. Ne lähti jo mökille laittaa paikkoja kuntoon. No sittenhän. Me voidaankin jo aloittaa. No, mitä vittua? Eikö tän koko reissuidea ollut mennä jonnekin Scootsiin ryyppäämään? On muuten vahvempaakin, jos ei vierot kelpaa. Joo, skutsi. Me ollaan kesken kaupunkiin. Ja mun pitäis vielä ensinnäkin viedä meidän veneellä sinne. Kuinka sä luulet se onnistuvan? No, en Henry. Sen ei tarvii ajaa. Mä en kyllä ajatellut juoda. Oi jumalauta. Koita nyt ihan oikeesti rauhoittua. Siis ihan oikeesti. Henkka on just jätetty, että matkan tarkoituksena olisi vähän yrittää piristää. Ai jaa, anteeksi, en mä tiennyt. Ei ihme, pojas jätti sut, sä oot tollanen saatanan nysvä. Oliko pakko? Oota nyt vaan. Mulla ei kyllä rehellisesti mitään muistikuvaa, miten me tultiin tänne. Tai miksi mä heräsin tosta sohvalta värisvaatteissa. Tiput veneestä, kun ratauduttiin. Noukit just sieltä ylös. Miksi me tultiin tänne veneellä? Eikö tänne olisi tietä?
Tuossa on 2 kilometriä mettää tuossa mökin takaa, et sit tulee vasta lähiautotie. Huomenta. Huomenta. Paljon kello? 6 illalla. Perus. Olis menossa tänne jonnekin? No, me voidaan lähteä veneille tai sit me voidaan lähteä kaupunkiin. Et miten vaan halutaan. Ei ainakaan vittu veneille. Tarpeeksi huono olla muutenkin. Ei kaupunki. Mä en pysty kävelemään. Ruunanen mennään kaupungille. Kaavanen mennään veneille. Kato, ei tää nyt niin paha oo. Turpa kiitaa, mä heitän sut tästä saatanan veneestä. Mitä tuolla? En mä tiedä, mennään katsomaan. Kuka toi oli? Huittinen. On Fajan vanha kaveri ja paikallinen kylähullu. Ai oliko se kenen me haettiin sun faija viime kesänä, kun sä olit niin käynnissä, että se ei pystynyt ajaa autoon? No just se. Hei, heitä se köydä. Tsekataan tähän nyt tänne asti tultiin. Meeksä? Mene. Ei helvettiin. Ei vittu. Niinku. Älä vittu viitti. Mä tiedän, että sä et tullut tänne tapaa kavereita. Sä tulit tänne pakoilemaan. Jos sä haluat, että mä en kerro muille, niin sinun on lopettaa tuo vittuilu. Mä en tiedä mitä sä oot kuullut. Et sä pidät vittu turpas kiinni. Arttu! Älkää antako mun punata! Ei anneta! Tulkaa auttamaan! Perkele mä tipujani! Nyt joku! Arttu! Se ei pääse ylös! Tuossa on korkeintaan metri syvää! Se olisi tullut pintaan, jos... Ei me pitäis soittaa ampua kello puhelin. Soitat sä? No vittu, ei mene päälle! Varmaan hajos silloin, kun tipui sinne järveen. Ei lähtee kyllä ja katsotaan paikan koordinaatit. Me voidaan nyt soittaa ampua sieltä. No lähetään! Ettikää se kanavan koordinaatit. Ei helvetti. Hei, venatkaa nyt vähän. Mitä? Mitä sä oot tarkalleen ottaa sanoa siinä puhelimessa? Se mitä tapahtui? Arttu tippu kanavaa. No kun se ei oikeastaan niinku tippunut siinä, kun mä tönäsin sitä. Mitä?
No, se alkoi aukoa päätään. Mutta en mä tarkoita, että se putoo sieltä. Mihin sä nyt meet? Ai vittu. Okei. Mun täytyy kelaa tää homma läpi. Arttu ois voinut pudota sieltä muutenkin. Sitä paitsi tästä ei tiedä vielä kukaan muu paitsi me. Paitsi me. Hiljaa. Se mitä Artulle kävi oli vahinko. Mut poliisille tästä ei ilmoiteta. Mulla on rikosrekisteri ja paskolakit on muutenkin mun perässä. Sen takia mä tänne teidän kanssa tänne Skutsinkin lähin. Se kalastajaihmo siellä. Sehän oli lähtenyt kun se Arttu oli pudonnut sieltä. Jos se näki, että mä tönäsin sieltä alas, niin se on soittanut kytät paikalle. Sä tiedät missä se asuu. Me lähdetään nyt sinne ja otetaan selvää, onko se nähnyt mitään. Jos se nähnyt jotain, mä liukenen täältä niin helvetin nopeasti. Jos se ei ole nähnyt mitään, niin sitten ilmoitetaan huomenna, että se olisi niinku pudonnut. Onko selvä? Jalat tää veneen käynti. Hei, onks sä ihan okei? Miten me sanotaan tää mun vanhemmille? Tai ylipäätänsä Artun vanhemmille? Niin, en mä tiedä. Ei sun mitään niille tarvi alkaa selittää. No ei saa vaan mielestäni sitä, kun paskoin me oltiin niinku sille koko tän reissua aja. Tai koko yläasteen aja. Tosin se mitä se meni Sallalle selittää, niin se oli kyllä aika outoa. Mitä? Vikana vuonna yläasteella Lassi keksi liikkatunnilla vaihtaa Artun kännykkään Sallan numeron tilalle oman numeron. No, Lassi ja kaikki alkoi sit pistää ihan vitun häröä läppää ja ihоtuksia sille Sallan nimellä. Arttu ei muutenkaan ollut mikään suosittu, mutta tässä vaiheessa koko luokka nauroi sille. Kunnes sitten se meni suoraan puhua Sallalle. Ja sä tiedätkö mitä tapahtui? Toi jälkeen siitä tuli entistäkin syrjitympi ja meillä on oikein oltu väleissä sen jälkeen pari vuoteen. Miksi mulle ei tästä kerrottu mitään? No, me oltu oikein kavereet yläasteella. Ja niinku, se oli aluksi inside-läppä, mutta sit se levisi käsistä kuten tiedät ja kaikki alkoi haukkuu sitä vaikka en edes tiedä syyt. No se ei ollut sun vikas, vaan Lassin. Missä se muuten on? Näitkö mitä siellä kanavalla tapahtuu? Onko se kuollut? Mene takas veneeseen. Mä rahasin järveen.
No mennäänkö me? Hei, Lassi. No voi perse. Eikö tää on selvä, mitä tässä on käynyt? Siis kuin? Ja mikä on soittamasta poliisille? Nyt ne on kadonnut Lassin kanssa jonnekin veneelle. Niin. Jimi voisi tehdä noin, mutta ei kyllä Lassi. Mihin muualle on mennyt? Mä soitan poliisille, ihan oikeesti. Hei, mitä sä... No hei Venä... Pistä se puhelin pois. Lassi! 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 Onks tää verta? Hei, mitä sä oot tehnyt? Mitä sä oot tehnyt? Se on sokissa. Anna tänne se puhelin. Mä soitan poliisille, mitä Et sä oot soita tehnyt? puhelin. Et soita. Mä soitan poliisille. Anna tänne se puhelin. Lassi, hei. Anna tänne se puhelin. Turpa kiinni. Tänne Mitä se sä oot puhelin. tehnyt? Tänne se puhelin. Jimi, hei! Hiljaa. Mitä sä oot tehnyt? Ota oikeesti ihan Nyt tonne nurkkaan. Menis jo. Jimi, älä osoita! Vittu! Nyt kuuntele. Onks toi ladattu? On. Anna se sun puhelin ja veitsi ja ota ton taskusta sen puhelin ja anna mulle. Heti! Mitä sä oot tehnyt? Turpa kiinni! Nyt tonne nurkkaan. Okei. Ja mitä hätää? Mä käyn hankittuu näistä eroa. Sitten nukutaan pari tuntia. Ja meitä sit mitä tehdä. Onks selvä? Joo. Saatana. Lassi, onko se kunnossa?
se mennyt jo. Lassi, hei. Pystytkö sä juoksemaan? Mut hei, mökissä on ensin. Jos me ajatellaan. Me voidaan hakea sitä. Ei me voi palata milloin vaan. Meidän on pakko päästä tyyliin. Ihan oikeesti. Älkää nyt jättäkö mua tänne. Ei hätää. Me kyllä haetaan sut. Jimmy. Ollaan tultu vähän sivuun. Tästä viistoon vasemmalle, niin päästään tielle. Joo. Pidetään eka pieni tauko. Onks likassa alla? Ei. Ei meillä kuitenkaan niin hyvin mennyt. Ja nyt se on muutenkin onnellisempi jonkun muun kanssa. Eikö se ole yhtään katkera? Mistä? Miksi mun pitäisi olla katkera? Vaikka joku muu olis. Mä? Siis mitä? Siis... jättikö Salla mut sun takia? Sä sanoit, et sä et suutu. Senkö takia sä mut tänne raahasit? Lievittääkses oman tunnon tuskia, kun sä panit mun tyttöystävää? No sen piti kyllä kertoa sulle. Siis mitä helvettiä, jätkä? Vittu hiljaa, Jimmy voi vaikka kuulla.
Imi. Imi. Joo, Henri täällä. Me oltiin kavereiden kanssa kiipeämällä täällä eräällä kanavalla. Ja en pysty selittämään, miten ja miksi viimeisen vuorokauden tapahtumat ovat tapahtuneet. Tiedän vain, että tästä ei ole enää paluuta entiseen. Siitä saakka, kun Salla jätti, mä ajattelin lakanneeni elämästä. Kunnes mä täällä tajusin, että elämä ei oikeasti ole elämisen arvosta. Jos mikään ei merkitse yhtään mitään, ja millään ei ole enää mitään väliä. Mä voin yhtä hyvin. Mä voin lopettaa tän täällä, missä tää alkoikin. Arttu, Lassi, Joel, Jimi. Me nähdään pian. Jimi tönnäs mut. Ja mä olin ihan varma, että kaikki oli tässä.
Ja mä en ois laittanut teitä kärsimään, niin te laitoitte mut kärsimään. Mutta tuo pohja oli syvempi. Mä sukelsin tuohon luolaan ja pysyttelin siellä, kunnes te olitte lähteneet. Ette kyllä kauan kauan sinne viivyttäneet. Sitten mä kuulin mannehta pitkin mökille, jossa pääsin seuraamaan teitä draamaa. Sitten kun Jimi tuli heittää teidän puolimet järveen, mä ajattelin, että nyt ois aika lyödä se tajuttomaksi ja mennä ampuu teidät sen aseella. Mut siinä mä tajusin, kuinka paljon hauskempaa katsella, kun te säälittävästi yritätte peitellä jälkiänne. Mut me! Eiks me? Se yläastietun jälkeen. Mua haukuttiin myös lukiossa. Mut hakattiin joskus ilman syytä koulun jälkeen. Mä jätin muut silleen, että se soittasi Joelin porukoille ja pyytäisi sitä antaa Joelille mökki käyttöön jonkun viikonloppu. Niin, että mäkin pääsisin mukaan. Kyllä mä tiesin, ketä kavereita sinne pyytäisi. Just ne, jotka mä halusinkin. Lassi, joka lähetti ne saatanan viestit. Ja sä, joka hakkasit mut silloin vaan sen takia, että kysyin Sallaa ulos. Mulla oli oikeesti tunteita sitä kohtaa. Mä meinasin vielä monta vuotta, ettei menisi poikki. Ja mä voisin yrittää uudestaan. Mut sit tuli Joel. Mut kohta ei oo enää ketään. Saan sutkin pois kuvioista. Jimi! Mitä Jimi oli sulle tehnyt? Mitä pahaa minä olin teille tehnyt? Sitä paitsi joku sivullinen joutuu aina kärsimään. Ja Jimi oli anyways tärkeä osa mun suunnitelmaa. Se rikollinen menneisyys huomioiden, se oli helppo lavastaa. Eiköhän tää paskapuhuminen ollut tässä.